les lois. Kiitos. Kiitos. No niin. Palaan. Björn. Varo, ettei se hyppää siitä. Pallo! Kiitos! Kiitos, hyvä! Noni, Björn! Oi. Tuo pallo! Björn, tuo pallo! Kato, tuli. Hyvä, Björn! Hienosti. Björn, tule! Hyvä! Hieno poika! Tulehan tänne! Tule! Tule kissakin. Tuleeko se läpi sit? Ei, tule tänne! Hienosti! Tulitko läpi? Olitpa hieno poika! Kuva sillä, että sitä...